Hei, mä olen Lassi Miettinen ja mä olen Vihreiden puoluesihteeri. Mä haluan sanoa teille 3 asiaa. Ensiksi, me ollaan menossa Euroopan kannalta hirvittävän tärkeisiin vaaleihin. Näissä eurovaaleissa 25. päivä toukokuuta ratkaistaan Euroopan suunta seuraavaksi 5 vuodeksi. Nämä viimeiset vuodet kriisi on vienyt meitä. Nyt on aika tehdä se, mitä pitää. Korjata kriisin jäljet. Nostaa Eurooppa yhdessä taas ylös. Meidän vihreiden viesti tässä on selkeä. Me halutaan korjata eikä rikkoa. Me halutaan rakentaa eikä purkaa. Me halutaan sanoa, kyllä, me uskotaan Eurooppaan. Mutta se Eurooppa, mihin me uskotaan, ei se ole tämä Eurooppa. Ei se ole tämä talouskriisin, nuorisotyöttömyyden, Etelä-Euroopassa osattomaksi jäävän sukupolven, huonosti toimivien demokraattisten instituutioiden, lisääntyvän kansallisen kyräilyn ja eripuran Eurooppa. Ei. Se Eurooppa, mihin me uskotaan, on se parempi Eurooppa, se vihreämpi Eurooppa, joka me halutaan rakentaa. Ja sen puolesta me halutaan tehdä töitä. Sitten toiseksi. Toinen viesti. Me halutaan ja me voidaan voittaa nämä vaalit. Meidän tavoite on vähintään yhtä hyvä tulos kuin viimeksi. 12,4% äänistä, 2 europarlamentaarikon paikkaa. Se on meistä itsestämme kiinni, onnistuuko se. Nämä vaalit voittaa se, joka saa omat kannattajansa liikkeelle. Meidän kaikki työ vihreän vaalivoiton eteen, se on samalla demokratiatyötä. Jokainen äänestäjä, joka me saadaan herätettyä nyt, on voitto demokratialle ja samalla vihreälle aatteelle. Mutta se ei tapahdu ilman, että me itse nähdään vaivaa. Aloitetaan siis työ viimeistään tänään. Mennään puhumaan ihmisille. Mennään ja järjestetään vaalitilaisuuksia. Levitetään sanaa sosiaalisessa mediassa. Kutsutaan tuttuja mukaan vihreisiin tapahtumiin. Kutsutaan tuttuja mukaan meidän loistavien ehdokkaiden tukiryhmiin. Ja mennään täysillä mukaan itse. Ja 3. viestinä. Satu Haapanen on aivan loistava ehdokas. Mä oon hurjan ylpeä siitä, että Satu on meidän joukoissa. Satu on lämmin, sivistynyt, sitkeä, kokenut, kansainvälinen, hieno kansanedustaja, vahva kansanedustaja. Satu puolustaa niitä, jotka sitä tarvitsee. Vähäosaisia, luontoa, eläimiä, tulevia sukupolvia ja niitä arvokkaita asioita, joiden eteen tässä päivässä pitää kamppailla. Koulutusta, sivistystä, tasa-arvoa, huolenpitoa heikoimmista, puhdasta ruokaa, nuorten oikeutta työhön, tulevaisuuteen ja toimeentuloon. Ja Satu katsoo rohkeasti tulevaisuuteen. Satun ja muiden meidän loistavien ehdokkaiden johdolla meidän on hyvä sanoa. Me vihreät halutaan pelastaa ilmasto ja ympäristö, korjata talous ja talouskriisin jäljet. Me halutaan puolustaa vapautta ja oikeudenmukaisuutta. Yhdessä me voidaan onnistua.